Joo, eli nyt yritetään ehtiä vähän kohtaa, mistä ruvettaisiin kurkkaamaan tuonne seinien ja lattian sisään. Ja tässä nyt huolestuttaa, että tämä uuni... Se on 10 senttiä kallistunut. Jep, koska toi on painunut toi lattia. Tää seinät puhtaaksi ja sitten kehittää joku panta tukisysteemi. Sitä... Tai sit vaan vittu puretaan se pois siitä se uuni. No puretaan, mutta siksi aikaa. Niin. Ai siis nyt niinku... Nyt. No nyt ei oo mitään millä sen laittaa. Jep. Tuohon saa minun seinät näkyy. Mitä täällä on ylipäätään. Onko tässä puruseinä väliin? En mä tiedä. Täällä saattaa olla puru. Tässä on vielä pari ihan voimassa. Hirsi! Haavelee sinne hirttä! Luojan kiitos. Me luultiin, että tää on vittu laudassa tehty tää koko taloa. Oi miten hyvässä kyllä. Sehän on ku eilen vuoltu. Mä laitan kynttilän päähän niin helvetti. Jep, saat molemmat kädet käyttöön, kun mulla on tässä tärkeä tehtävä kuvata. Ja... Kyllä. Joo, ei tää tuu tälleen näin, että Henkka vaan tekee ja mie katon. Ei. Älkää peliä. Me ei olla huustidrömmar pariskunta. Nyt lähtee karmi. Joo, eli tiivistettynä nytten etitään kantavien rakenteiden sijaintia, koska ongelmanahan... Älä sammuta valoa, rakas, täällä on niin kauhean pimeätä. Ongelmana on just tämä piippu, joka on romahtanut, ja nyt se vie mukanaan vähän kaikenlaista. Perustukset uponnut maahan, se on murtanut ne kaiken maailman kantavat rakenteet. Esimerkiksi tuosta hahlosta näkee ulos. Täällä on hyvät systeemit menossa. Eli rinteen juurella kohti järveä vesi menee maan alta, täyttää kellorin ja kosteus jää sinne. Eli solaojia pitää tehdä. Kunhan rupeaa sitten purkamaan enempi, niin piiput ensin, ettei niska missään vaiheessa. Jep. Ja niitäkin 2 ihan.